Tiedätkö miten Late näytti eilen? Late on semmonen tekniikka. Otetaan vaan crossfaderi. Se pitää noita tasassa ja työtään vaan trimpi. Otan Markinen kadunkaan. Vielä. Kelaa sitä. Se vain. No niin, päivää rouvat. Täytyy kysyä heti ensimmäiseksi, että ootteko myrmäkeläisiä? Ollaan myrmäkeläisiä. Joo, parikymmentä vuotta. Entäs te? Mä oon ollut 6 vuotta asunut täällä. No te olette varmaan moneen otteeseen tästä sillan ali kulkeneet. No kyllä ihan päivittäin täytyy sanoa. Joo. Kyllä, joo. Kyllä. No miltä tää nyt näyttää, kun täällä ollaan laittamassa uuteen uskoon tätä alikulkusiltaa, että onko kiva nähdä värejä vai olisitteko pitänyt ennemmin tämän harmaan? Ei, tuo on ihan hyvä näköinen. Just se on todellakaan. Ei entistä, tää on todella ihana. Aivan ihana kyllä. Värien puolesta. Joo, ja kaikkien puolesta. Että kyllä tää oli niin surkea jollakin tavalla, että toivottavasti nämä nyt säilyy, ettei näitä kukaan tule tuhrimaan. Niin, joo. Kannatatte värejä ja tällaista elävää kaupunkikulttuuria. No ehdottomasti. Ilman muuta. Mieluummin tämmönen kunnon taidetyö kuin sotkupytty. Aivan. Jaa. No onko teillä muita kevätterveisiä meidän katselijoille tai kesäterveisiä? No kaikkia hyvää ja ihanaa kevättä kaikille ihmisille ja todella ihanaa. Tulkaa katsomaan kaikki tänne, täällä on aivan ihanaa. Nyt kaikki myrtsiläiset. Kaikki myrtsiläiset tänne ja muualtakin, tervetuloa. Aivan ihanaa. Mut kiitos paljon haastattelusta ja oikein hauskaa päivää jatkoa. Kiitos. Kiitos. Samoin. Kiitos. Thank you.